No niin, moro. VHS Unboxer on palannut. Ja meillähän on tässä taas paljon hienoja kasetteja perattavana tässä. Ja sitä ennen haluaisin sanoa pari sanaa, että tuossa just tuli ilmi, että kun oli tämä Cinemadromin festivaali tässä viime viikon loppuna, niin tuli vaan puheeksi erään henkilön kanssa, että joo, mä oon katsonut näitä sun VHS-videoita tällainen töissä ja ollaan tykätty niistä tosi paljon. Ja se on ihan siis tosi hieno kuulla, että joku on kattonut, niin että mä haluaisin pyytää, että jos te katsotte näitä videoita, vaikka te tykkäisi, niin painakaa sitä tykkään nappia tai peukuttakaa, jos olette tuolta YouTubesta katsotte näitä. Sitten mä vähän tiedän, että suurin piirtein että ylipäänsä ihmiset katsoo näitä, koska mä oon ajatellut, että ei kukaan näitä tykkää katsoa tai sellainen lähinnä itselläni on tehnyt tämmöistä. Näitä on mukava sitten kiikkustuolissa ehkä tulevaisuudessa katsella joskus, jos siihen vaiheeseen elämään ikinä pääsee. Niin, että painakaa sitä tykkäysnappia, niin se olkoon niin kuin sitten tämä videon katseluhinta sitten. Noi, mitäs muuta? Joo, tuossa Karon kanssa, Karon Katkerin kuvattiin Gam Icen kanssa, niin tänä samana Cinemadrama viikon loppuna sitten tämmönen vähän pidempi VHS-episodi, että niin Karo haastattelee mua siinä ja me käydään näitä mun kokoelmaa läpi ja niin puhutaan ihan kaikkea leffaan liittyvää, muun muassa elokuvasensuurista ja MPAAsta ja kaikesta tämmöistä kiinnostavista asioista. Eli se, kunhan se saa Karo sen pihalle, niin se kannattaa sitten katsoa ja minäkin jaan sen tällä kanavalla sitten. Niin tunti matskua tuli, että, ja siitä ei kyllä mitään oikein pysty leikkaamaan, koska siinä on niin paljon asiaa, että sitten katsokaa sitten, kun se tulee. Mutta hei, nyt mulla on tässä taas jälleen kerran paketti avaamatta. Eli jälleen kerran mä otin sen tuosta kasasta ja mä otin sen randomilla tuolta jostain välistä. Eli minä en tiedä tämän paketin sisältöä sen kummemmin. Eli nyt me avataan tämä ja minä alan katsomaan tätä läpi. No niin, hei, mitä vittua, kostonliekit. Tää just oli kostonliekit, montako vitu kostonliekkiä täällä on, no, mutta anyway, hei, tässä lukee jotain. Mustavalkoinen, no okei, sehän niinku, tää on uniikki versio kostonliekistä, mikä on mustavalkoinen, oi. Ai, siinä niinku Unitet-filmin leikkaukset niinku hienosti vielä niinku korostuu mustavalkoisessa kuvassa, niinku oi, saakeli viekö. Mikäs tää tämmönen, Roy Snyder ja hetkinen, ei olekaan Cannon Groupin tuotantoa, vaikka olisin voinut kuvitella niin kuin 52 Pickupin perusteella, mutta niin kuin joo. Tää näyttää, että tätä Roy Snyder tyyliseltä kasarin thrilleriltä, ne on yleensä aika kova otteisia, mutta tästä mä en kyllä osaa sanoa yhtään mitään, kuka Peter Masterson on ohjannut, en mä tiedä siitä kuka se on, mutta niin kuin joo, Roy Snyder, tappaja, ai vittu, kova jätkä. Sitten. Kalikula, Norjattaret. No niin, nyt päästään itse asiaan. Eli vanha konna Kalikula on sitten taas vauhdissa. Keisari Kalikulan jano naisia kohtaan kyltymätön. Valtion oikeudella hän vaati itselleen kenen tahansa näkemänsä naisen ja näistä tuli hänen seksioriin. Mutta sitten eräät päättivät kostaa veriseesti. Ohohoho. Epäilemättä italialaista tuotantoa ja epäilemättä niin kuin halvalla tehty paskakasa. Lawrence Weber on ohjannut muka tämän, mutta niin kuin en tiedä sitten, mikä on asian oikea laita. Oi. Kolme teräsmiestä. Tää on kova kela. Raitaa. Paskaraitaa, jos tästä elokuvasta puhutaan. Nimittäin tämä on huono, mutta niin kuin hyvin, hyvin harvinainen. Oliko tämä 3M? Ei kun mikään helvetin julkaisija. Tämä on Homevision LTD. Tämä on pakostikin yksi varmaan pienimmistä julkaisijoista, mitä Suomessa on julkaissut filme. 004. Okei, joo, mutta niin kuin siis tosi harvinainen kasetti. Ja kato, täytyy toi kunto vie sitten niin kuin katsoa, että mistä on kyse. Mutta niin kuin tosi, tosi huippua. Huippua kamaa. Ja sitten hei, Charlie Boy. Tää on tää toi yöjuttusarjaa. Eli nää julkaistiin, tää on siis Hammer House of Horror TV-sarja, minkä kasetteja julkaistiin Casino-videon toimesta 80-luvulla. Näähän on kansi, tai näissä on kyllä varsin lupaavaa, mutta siis kuten voi kuvitella, että 80-luvun brittiläinen TV-sarja, niin ei näissä kauheasti nyt revitellä, mutta on näissä oma charminsa. Eli näitä tuli penskana kyllä katsottua ja siinä on monta hauskaa juttua jäänyt mieleen. Tässä on nimiohjaamat, on Peter Sasdy, eli siis mikä Hammerille teki paljon leffoja, mutta niin kuin, joo. Mulla oli hyllyssä oli pari noita on ennestään, ei ole kokonaista sarjaa vielä
täynnä, mutta niin kuin, toihan on kyllä loistavaa, kovaa. The right stuff. Skiens effect, tai no ei oikeastaan Skiens fiction elokuva, koska niin kuin näitä asioita on jo olemassa, mutta siis tässä ollaan spaceissa, tämä on tosi hyvä filmi. Ja tota, jumalauta, 3 tuntia 4 minuuttia, tässä on niin kuin ainakin koko rahan edestä sitten katsottavaa. Valio joukko, hieno kansi, ja ohjaajanhan on toi Philip Kaufman, eli mikä on sitten tehnyt muun muassa Invasion of Body Snatchersin sitten. Joo, Alice. Sweet Alice. Oliks tää se nimi? Sweet Alice. No en tiedä. Mutta joo, hetkonen, mulla oli tää joku myyntikasetti tästä aikaisemmin. Eli Brooke Shields. Niin, sen mun pitikin sanoa. Ei pitänyt, piti sanoa Jodie Foster ensin, mutta Brooke Shields ihan tässä on niin ekoissa roolissaan sitten, joo. Ei, mun mielestä se oli ihan katsottava thrilleri kyllä. Että niin kun, oikein mieltä. Ja sitten... Oi, Suomen oma poika, Renni, Ford Fairlane, Rocky Dekkari, Andrew Dice Clay. Tää on ihan oikeesti, mä oon vilpittömästi pidätä, tää on yksi Renni Harlinin parhaimmista filmeistä, kyllä. Tässä on hyvää actionia, tässä on hauskaa huumoria, ja siis niinku aikakaudella ja niinku tosi härskiä huumoria, että niinku vielä tänäkin päivänä vähän pistää punastuttamaan nämä Andrew Dice Clayn heittämät heitot tässä. Että niin kuin, sääli, että tämä leffa ilmeisesti aikanaan floppasi aika pahasti, koska mä olisin halunnut herra Dice Clayn kyllä useampiinkin niin kuin, korkein profiilin filmeihin. Kyllä minä tiedän, että se on näytellyt paljon monessa filmissä, ja, tota noin, niin, mutta niin kuin, niistä ei ole mikään kauhean ikimuistettava, eikä se päässyt niissä vetämään sitä niin kuin, comedic actia, mitä se noissa vetää, mutta niin kuin, toi on kyllä niin kuin, klassi. No niin, Kuoleman tanssi, ei sentään Lucio Fulcin filmi, vaan tää on tämmönen joku 5 pennin suoraan videolle thrilleri, oi. No niin, siinä ollaan heti asian ydimessä, eli ollaan niinku strippiklubilaisia isoposaisia tanssijoita. Mikäs sen parempaa, siitä tunnistaa aina laatuelokuva. Dance with the Dead, onpa geneerinen, niin joo, mikäs tää tämmönen on, Kierreportaat, Warner Home Video julkaisu, hieno kansi. Jee, Peter Collinson, who the fuck is that? No joo, miltähän vuodelta tää on? 75. Okei, se on semmonen filmi. En osaa tästä sanoa mitään, koska en ole ikinä nähnyt, enkä ole ikinä juuri kuullut tästä mitään. Jos joku tietää jotain, niin kertokoon sen minulle. No sitten on kyllä, tää on niin klassikko kansi. Tää on niin huono kansi, niin rujo kansi. Tää on niinku alakoastelaisen piirtämä tää. Se on joku tynnyri ja sitten mies kaasunaamarissa, joka on niinku ilmeisesti jostain toisesta piirroksesta niinku vaan liimattu tohon päälle. Aikapommi. Doom Watch. Eli tää oli joku tämmönen brittiläinen ekohorrori, jos sen nyt täysin väärin muista. Mutta niinku siis sen, mitä mä muistan, niin tää kansi. Kattokaa sitä. Minuutti. Kattokaa sitä. Okei, me minuuttia sitä katsotaan. Mutta niin kuin, you get the point. Ja sitten, Yön saalistajat, Visa Mäkisen mestariteos. Tää on niin kuin jotain niin, kuin, niin hyvää, että niin kuin, ette, ei sanotuksi saa. Siellä taas joku viesti. Alusta huono, 1 min. No se ei kuule paljon haittaa, koska niin kuin, siinä on Kaide, katkaistu haulikon kanssa, ja sillä on huume luola, mikä on vuorattu Michael Jackson julisteille ja kynttilöillä. Se on pakko olla huume, hörhö. Tässä on kotimaista toimintaa parhaimmillaan. Tämä on ilmeisesti julkaistu monellakin eri kansilla, mutta tämä on tämä Kurly-videon punakantinen, joka on vissiin vähän uudempi julkaisu, mutta tässä edelleen samat kirjoitusvirheet. Bestsellers Pick Up Glub Roma. Mikä on Pick Up Club? Eli siis niin kuin, se on semmoinen, missä pokaillaan, niin kuin, tiedätkö, muijia. Se on ilmeisesti se. Mutta niin kuin, no joo, sieltä Visa Mäkin on ilmeisesti sitten pokaillut näitä leffoja, mutta tän se on tehnyt ihan itse. Aivan mahtava. Mahtava teos. Jee. Joo, mutta ei Visa Mäkiset siihen lopu, vaan nyt tulee Agentti 000 ja Kuoleman kurvit. Visa Mäkinen Collection, oi vitsi mikä kansi, on peräti varmaan Visa itse räpsäisyt kuvauspaikalla tämän kuvan. Ja siis tässä on Ilmari Saarelainen ja tämä on ilmeisesti joku myyntikasetti, ihmeellinen julkaisu.
koska tästä on tämä vuokraversio, mitä mä oon usein nähnyt, mutta en ikinä tämän tyylistä video. Filmiposti! Siis oikeesti, niin kun, siis, sä oot liittynyt ilmeisesti johonkin tämmöiseen videofilmiklubiin, ja sit sulla on tullut olettaisiin, että kerran kuukaudessa yksi videofilmi, ja sit sieltä on postiluukosta kopsahtanut tää, niin silloin on ollut varmaan kyllä sieltä hohoi! Tää oli tämmönen elokuva, jota sitten tällä kertaa. Filmiposti lähetti mulle sitten Agentti 00 ja Kuoleman kurvit. No, mutta sehän on, no, kaikki elokuvan nähneet varmaan tietää, kuinka hyvä leffa se on. Mutta Yön saalista, jota on parempi kyllä. Sitten hei, mikäs tää tämmönen Pyövelin laulu on? Oho, siinä on Tommy Lee Jones raitaa. Onkaan tää jotenkin tulee vähän mieleen toi Rolling Thunder, mutta niinku tämä ei oo kyllä se leffa, mutta niinku tää on joku toinen. Executors, what the fuck? Ei noin kirjoiteta executioneria kyllä, niin mitä helvettiä saatana. En mä tiedä, mutta niin kuin joo, mielenkiintoisen näköinen kela kyllä. Mitähän tässä takakannassa? No en mä nyt jaksa lukea takakantta, koska tässä videollakin on joku aikaraja. No sitten tusinakama, eli likaista sellaista. Likainen tusina kakkonen. Ja Lee Marvin, ihan se siinä on, kova jävä. Mä en ole muuten ikinä edes nähnyt ikaista tusinaa ykköstä, tai ainakaan muistan nähneeni, että siis tämä sota-elokuvasaaga on mulle kyllä täysin tuntematon. Olen kuullut, että tämä on niin kuin jonkin sortin klassikko, mutta niin kuin minä en ole nähnyt, enkä varsinkaan tätä jatko-osaa. The Next Mission, joka on tehty vuonna niinkin uusi kuin 85, okei. Okay. Joo. Kiinnostava. No, sitten on tässä Taksikuski, eli elokuva, joka ei juuri esittelyjä kaipaa. Martin Scorsese ja Robert De Niro. Siinähän se on, kova kela. Ei siitä sen enempää. Ehkä vähän liian mainstream käsitellä näiden laatikoiden puitteissa, mutta ei se mitään. Meren saalista. No niin, tämä on joku 70-luvun filmi. Sen aina tietää näistä kansista, että siinä on niinku pääosaisittajien päitä pistetty tollain niinku. No siinä se on Telly Savalas ja oi, siinä on Michael Caine, joo, mikäs tää tämmönen filmi, oi, Irvin Allen, eli katastrofifilmi. Beyond the Poseidon Adventure, siis hetkinen, Poseidon Adventure, sehän on se, missä se laiva on siellä meren alla, ja tota noin, niin onko siellä Kenny Hackman, niin tää on ilmeisesti joku jatko-osa sitten tälle Poseidon Adventurella. Okei, mä en todellakaan tiennyt, että siitä on jatko-osa, mutta aina oppii jotain uutta. Ja hei, sitten Romeron se yksi näistä ei-zombie-elokuvista, eli Knight Riders, missä on peräti Ed Harris pääosissa. En ole ikinä, mitä mä puhuin paskaa, on mä tän nähnyt. Tämä on vähän aika erikoinen filmi, että kuka on keksinyt idean tehdä niin kuin elokuvan prätkäjengistä, joka niin kuin leikkii tämmöisiä niin kuin ritarillisia prätkäjengiläisiä, eli niin kuin, siis ne tekee turnajaisia, mutta vaan prätkillä. Että niin kuin, ei nyt, siis jos on tehnyt, minäs vuonna tämä on tehty? 81, eli jos on tehnyt Dawn of the Deadin pari vuotta aikaisemmin, niin mistä tulee mieleen tehdä niin kuin just tästä aiheesta seuraava elokuva? En mä tiedä. Herra Romero, jos kuulet tämän, niin selitä se meille. Ja sitten tympeää neukkurealismia elokuvassa Solaris. Olen tämän parikin kertaa vissiin nähnyt, tai ainakin yrittänyt katsoa, ja tämä on kyllä pitkä kuin nälkävuosi. Tämä jatkuu ja jatkuu vaan, ja siinä pöpöt, 160 minuuttia, voi vittu, science fictionin huippu. No joo, tietyllä tapaa ehkä omassa luokassaan, mutta niin kuin, ei, kyllä tällainen niin kuin nykykatsojalle, länsimaista katsojalle, kyllä on, ai, se on kyllä pitkä istuminen. Ja sitten meillä on, hei. No niin, siinähän oli se laatikko. Päästiin siitä eroon. Mutta sitten tietysti luonnollisesti, eihän nämä laatikot riitä mihinkään, vaan sitten mennään tämän mail calliin. Eli tässä on niinku joukko keloja, mitä on tullut sitten minulle postissa. Eli käydäänpä katsomassa sitten. Ja heti ensimmäisenä siinä on. Oi jumalauta, Chuck Norris. Suoraa toimintaa. Voi perkele. Tämä on niinku melko harvinainen julkaisu, tämä Showtimein julkaisu. Tämä on varmaan samaa sarjaa kuin esimerkiksi Empire Strike Back, koska mä tunnistan sen sitä, koska tässä on niin vitusti tekstiä täällä takakannassa. Että se on ollut kyllä niinku ahkerat poika tämä, näille on kirjoittanut näitä tekstejä näille tänne Showtimein tähän aikaan. Että tämä on niinku
tää on näännettävän pitkä. Se on vittu, mä oon mitään kirjaa lukemassa, vaan niin kuin mä oon katsomassa leffaa. Mutta niin kuin, siinä on hieno julkaisu, harvinainen julkaisu. Ja oliko tää snadisti leikattu, mutta niin kuin, ei puhuta todellakaan kuin ehkä jostain sekunnista tai parista. Loistavaa. Ja sitten Miami Vice. Miami Vice. Siellä taisi olla parikin Miami Vicea. No, mitäpä näistä sen kummemmin selittämään. Kyllä te tiedätte Miami Vice. Että montakohan näitä kasettia on Suomessa julkaistu? Onko tässä mikään numero? Miami Vice ei taida olla mitään. Että siis varmaan aika... Onko ne yksi jakso? En tiedä, en tiedä. No, kuitenkin niin... Miami Vice, ei kun joo, tossahan ne numerot, Miami Vice 2 ja 3, että se joka tietää montako Miami Vice-kasettia on Suomessa julkaistu, niin älös epäröi sitä kertoa. No niin, Riivattujen talo, eli joo, tää on monet kehunut, että on huippuleffa, en ole nähnyt, mutta kyllä aion tämän katsoa. Oho, tää on näinkin uusi kuin 91. Joo, The Haunted, niin onks tää niinku remake, eiks oli 20th Century Foxilla mun mielestä on joku vanhempikin versio, jonka nimi on Haunted, elokuva nimeltä Haunted, mutta joo, okei, semmoinen, täytyy katsoa. Ja sitten tässä on jotain tämmöstä tusina kökkiliä, panssaritiikerit, no kansi on kyllä niinku taas tosi hieno, mutta niinku tää nyt on varmaan just tämä, ja tää on just tätä, halpisjulkaisija, Odeon, eikö, vittu, mun sormi on siinä päällä, mä en näe mikä julkaisija täällä on anyways. Ihan sama kai sen väliä, tää on tämmönen joku tylsä sota-elokuva sitten, mikä kansi lupaa paljon enemmän kuin se antaakaan sitten. Ja hei, Gestapon vihollinen numero 1, tämähän mulla olikin, mutta niinku tää on eri kansilla, joo. Tämähän on Paul Verhoeven vissiin ekoja pätkiä sitten, niin kyllä. Tää ei muistaakseni ollut hassumpi filmi. Oliko tässä toi Rutger Hauer ja oliko tuossa Jeroen Grappe oli se kans siinä, mikä ei ollut tässä kannessa. Mutta kuitenkin loistava kela. Ja sitten, oi. Steven Seagal, None Other, Katujen laki ja leikattu versio. Kyllä. Mutta niin kun ottaen huomioon tämän elokuva läpeensä väkivaltaisen luonteen, niin tää on oikeastaan aika katsomiskelvoinen versio vielä tää. Tämä suomalainen video, että ei, onkohan sitä vähän reilu vaan minuutti saksittu sitten. Niin kuin, siinä on vielä paljon katsottavaa jäljellä, kyllä. Mutta samaa ei voi sanoa tästä Dolph Lundgren ja Brandon Leen tähdittämästä elokuvassa Showdownin Little Tokyo. Tätä oli vitusti leikattu. Siis, tämä on joku 3,5 minuuttia leikattu. Eli kokonaisia kohtauksia puuttuu. Ja oikeastaan kaikki, missä näkyy, vähänkin verta on leikattu tässä pois. Mutta tämä on kans niinku... Nämä kaksi on todella, todella loistavia elokuvia. Jos ette niitä ole nähnyt, niin ette ole nähnyt mitään. Ja sitten mennään vielä tähän, ennen 4 filmiä, jaksaa. Niin, 4 filmiä. Sitten on, oi, saatanan lunnaat, voi vittu, nyt on harvinaista kelaa. Että tää on niinku tosi haluttu kasetti, koska tää on Full Moon, Charles Bandin, Full Moon -yhtiön leffoja, joita muutama silloin Westroni julkaisi Suomessa, ja tämähän on loistava kalkkuna leffa, ja tässä näyttelee Wasp-yhtye myös yhtenä tämän miehen vastustajaa sitten, kuka saatana loittiin sinne, kato erilaisia vastustajia. Tässähän se lukee, mun mielestä tässä lukee Wasp-yhtye. Saatana saapuu kylään, Paulin tyttö, ja saatana, ei vaan, se saattaa ehkä lukea video-oppaan arvostelussa joskus, mikä on joskus tavannut. Mutta niin kuin loistoleffa, The Dungeon Master on se oikea nimi. Dungeon Masterin lisäksi sitten on lisää Full Moonin tuotantoja. Nyt menee mulle harvinaisempaan kamaan, mitä mä en ole ikinä nähnyt missään myynnissä. Miehitysjoukko. Elikkä tää on tää John Troopers, ja tää niinku vittu, tää menee ihan oikeesti niinku ihan ensimmäisten katsomislistalle, koska niinku tää näyttää tosi hyvältä, science fiction elokuva, ja niinku sota-elokuva, mutta siinä on niinku ufoja sitten ilmeisesti Hitlerin apuna tai jotain, näin mä ainakin nopeasti ymmärsin tästä kansiteksti tavattuani, mutta niinku siinä on hieno kasetti, miehitysjoukko, ja todellakin aion tämän katsoa, kenties jo tänään. Ja sitten myös elokuva, jota en ole ikinä nähnyt, Transers, Tuhon lähettiläät, harvinaisempi kuin paskaläjä, kuten myös nuo edellisetkin, niin Westron videojulkaisut näistä
näistä Full Moon -julkaisuista, niin on kyllä hyvin harvinaista ja haluttua kamaa, mutta tää kuulostaa tosi hyvältä. Tulevaisuuden pimennöistä ilmestyy kammottavia hirviöitä murhaamaan ja tuhoamaan kaiken tielleen osuvamme. Jack Detin tehtävä on pysäyttää ne hinnalla millä hyvänsä. Hei, tuossa on kyllä semmoinen juoni, niin kuin, että minä pidän kovasti ja aion katsella sen pian. Ja viimeiseksi, mutta ei vähäisemmäksi, Arnien tappavat kädet. Ja tämän leffan nimihän on oikeasti Arnis, The Sticks of Death, mutta niin kuin jostain syystä tähän on kannentekijä sitten keksinyt Arnien tappavat kädet. Who the fuck is Arnie? En mä tiedä, onko semmoista hahmoa edes, että se koko leffas. Mutta niin kuin nythän puhutaan, tämä on joku tämmöinen filippino actionifilmi, että on nähnyt ja on kyllä hyvä, on tosi hyvä. Että tämä ehdottomasti katsomislistalle, jos vain suinkin mahdollista, jokaiselle järkevälle ihmiselle. Ja siinä nämä tällä kertaa, ja seuraavalla kerralla jatketaan jälleen. Ei mitään, kattelkaa VHS, ja älkää ostako mitään turhaa paskaa, saatana, vaikka on perjantaina joku Black Friday. Ostakaa VHS, ja se ei kuluta juuri mitään resursseja, koska ne on jo tehty. Joten muistakaa, stay VHS. Olipa leimi loppuläppä. Mutta mä keksin seuraavan kerran joku tosi hyvä ja paljon paremmin.